Tervehdys ystävät. Ensinnäkin kiitos hyvästä kannustavasta palautteesta koskien edellistä videota. Uskaltaudun nyt tekemään sitten seuraavan. Ja mä ajattelin ottaa tällä kertaa aiheeksi oranssiviinit. Tämä on varmaan semmoinen viinityyli, joka ei ole kaikille tuttu. Nämähän usein yhdistetään alkuviineihin tai natural-viineihin, niin kuin nykyään sanotaan ehkä enemmän, mutta täällä oikeastaan oranssiviinit nousi yleisempään maailman tietoisuuteen tuossa 2010-luvulla. Ja se tapahtui samaan aikaan alkuviiniboomin kanssa. Ja alkuviinibuumi taas alkoi tämmöisestä viinintekijöiden vastarintaliikkeestä, semmoista teollista ja vähän markkinavetoista viinimaailmaa vastaan. Siinä oli mukana tämmöisiä, ja on edelleenkin mukana tämmöisiä pieniä artesaanityyppisiä tuottajia, joilla usein on hyvin tinkimätön ja ideologinen suhde siihen omaan tekemiseensä. Ja se antaa niin kuin niille viineillekin semmoisen oman ulottuvuutensa, mutta usein myös niin kuin laadullista syvyyttä ja tämmöistä erilaisuutta. Ja oranssiviinithän on jossain määrin makupaletiltaan, makuavaruudeltaan myös erilaisia kuin ehkä tyypillisemmät viinit. Mutta tässä on tapahtunut hirveästi sen 10 vuoden aikana. Tämä oranssiuskin on jollain lailla valtavirtaistunut ja nykyään isommillakin tuottajilla on portfoliossaan näitä oransseja. Ja nämä, mitkä mä nyt Alkon hyllyltä poimin tähän, Alkossa on nyt tämmöinen oranssiteema meneillään, niin tässä on sekä biodynaamista että sitten vähän tuommoista, en tiedä, ehkä valtavirtaisempaa viiniä. Katsotaan, käydään läpi ja maistellaan. Ja niin, sen mä haluan vielä sanoa, että mä itse asiassa kirjoitan tuonne mun blogiin vähän pidempää oranssiviiniartikkelia, ja missä näihin mennään vähän syvemmin koko teemaan, ja mä arvioin nämä viinit vielä erikseen niin kuin kirjallisessa muodossa. Mutta otetaan nyt ihan nämä vaikutelmat tästä. Ensimmäinen rivissä on italialainen biodynaaminen Demeter-sertifioitu Malvasia-rypäle. Hitto, kun mä en pysty pitämään silmälaseja valaistusolosuhteiden takia, te näkisitte vaan semmoset rinkulat tossa, mutta Spiritus Terrae on tää viini brändi nimeltään. Tää on Abruzzeilta, Keski-Italiasta peräisin. Ja Malvasia on tosiaan tuollainen aika tyypillinen, perinteinen, että en sano tyypillinen, mutta perinteinen Välimeren rypäle. Siinä on usein hyvin kukkaisia, mausteisia aromeja. Joskin Malvasia on monenlaisia alalajeja, että se varioi paljon sekä niin kuin sen myötä, että missä se kasvaa, että mikä Malvasia milloinkin on kysymyksessä, ja tietysti tekniikka. Niin, kerroinko mä jo sen, että oranssiviinihän tehdään valkoisista rypäleistä, mutta periaatteessa vähän niin kuin punaviinimäisin menetelmin, eli se saa olla kuorikontaktissa, se puristettu viini on omien kuoriensa kanssa sitten muutamista tunneista, useisiin kuukausiin viinintekijästä ja riippuen. Ja siitä tietysti tämä väri sitten syntyy, kun se kuoresta uuttuu sinne väriaineita, flavonoideja, tanniineja, kaikenlaista, mikä sitten auttaa myös sen viinin tavallaan, tai antaa sille viinille rakennetta ja ulottuvuuksia, säilyvyyttä ja kaikenlaista sellaista. Otetaan kun mä puhuin siitä kukkaisuudesta, niin se Malvasian kukkaisuus, niin se kyllä nousee tässä. Samoin semmoinen
ehkä kuivattu hedelmä, aprikoosin tuoksu. Sekin on hyvin aika mun mielestä tyypillinen semmoinen oranssiviineille leimallinen. Ei valtavasti tuo romean enää, mutta hyvät hapot. Tästä aika kepeä. En sano, että kevyt, mutta semmoinen rustiikkisella tavalla vähän iloisen oloinen viini. Hyvin nautittavia nämä. Täällä on, siis tulee semmoisia niinku ihan pähkinäisiä, vähän manteliin vivahtavia ja just niitä kukkaisia, sitä kuivattua hedelmää, ehkä jotain eksoottisempaakin hedelmää. Aika semmoisia niin kuin persikka voisi olla tässä niin kuin aika hyvä, persikan kuori myös. Maku on ei järkyttävän pitkä, mutta siitä jää aika miellyttävä vähän semmoinen kivinen, semmoinen luumunkivinen jälkimaku ja sen hapot jää tuohon suuhun. Se niin tuo happoisa tuntuma. Pikkasen lämmittää tämä alkoholi. Tässä ei pitäisi olla kuin 12,5% kuitenkaan tämä alkoholipitoisuus. Jollain tavalla se tulee hieman tästä läpi. Mutta siis raikas, ryhdikäs, mausteinen, kuivatun hedelmän aromeja kantaa läpi. Ja sitten siitä jää tosiaan se semmoinen vähän niin kuin hedelmän kivimäinen jälkimaku. Hyvin pehmeät, siloiset tanniinit tässä on mukana myöskin, niin kuin oranssiviineissä tuppaa se tanniinin ulottuvuus olla. Hyvä, ei se mitään, otetaan seuraava viini. Niin. Ja tämähän sitten on jotain, mitä mä en ole ikinä maistanut, tämä uuden maailman oranssi. Tämä on Argentiinasta, Mendozasta. Ja tekijä on Jorge Rubio. Ja tässä heti huomaa, että väri on syvempi kuin tämä edellinen. Tämä on ihan jo tämmönen niin kuin menee sinne meripihkan suuntaan. Tosin tässä on hyvin tämmöistä lämmintä, hyvin punertavia sävyjä myös. Nyt ollaan tuoksumaailmassa. Tää on syvä. Mä löydän tästä niinku kypsiä hedelmiä. Vähän jonkun semmoisen raskaan, semmoisen karkkisen makean aromin. Viipyilevä. Ehkä jotain semmoista niinku tallia nahkaa jopa. Häivähdyksen omaisena. Jotenkin semmoinen maamainen. No, tässä on todella paljon tavaraa. Sitä tuntuu niin kuin vähän hitaalta, uutteiselta. Nämä mauton kypsien hedelmien makuja. Hyvin happojen kannattelemia kylläkin. Tässä on enemmän semmoista punaviinimäisyyttä
tässä rakenteessa. Voisin kuvitella tämän menevä hyvin erilaisten lihojen kanssa, jos olisi jotain grillattua lammasta tai just on joku grillipihvityyppinen ratkaisu. Miellyttävä, jotenkin niin kuin suun täyttävä iso viini. Tästäkin jälkimaku. Ja tuossa edellisessä mulla jäi se alkoholi enemmän tonne ruokatorveen jotenkin elämään. Tässä jää tää tanniininen ja hedelmäinen, aika pitkä vaikutelma, mutta niin kuin ehdoton ruokaviini, just sanoisin tommosille vähän tuhdimmille lihoille, ehkä juustoille, kovia juustoja. Ja sitten meillä on vielä kolmas viini maistettavana. Tää on semmoisesta pienestä suuresta viinimaasta, joka on oikeastaan jopa kuuluisa oranssiviineistään, ja siellä oli hyvin vahva tämä alkuviiniliike, tai on edelleenkin. Luonnollisia viinejä tehdään paljon, johtuen osin siitä, että tämä oranssitekniikka, oranssiviinityyli on perinteinen Sloveniassa, sanoinko jo Slovenia. Eli seuraava viini tulee Sloveniasta. Slovenia on siinä Italian, Pohjois-Italian itäpuolella siinä Friulin ja Veneton vieressä. Ja tämä tekijä on Kogl. Viinin nimi on vain Orange. Tämä tulee sieltä Koillis Sloveniasta, eli sitä on lähellä siinä Itävallan Unkarin rajaa. Siellä on semmoista vuoristoista, vähän niin kuin Alppista se seutu. Tää oli Pinot Gris ja Chardonnay. Ja alkoholiprosentteja on 13. Katsotaan mitä se antaa meille lasissa. Tää on kans hyvin tämmönen meripihkainen, niinku vahva oranssi, punaiseen taittuva. Niin kaunis väri, vähän uutteinen. Oho. Nyt on tuoksupuolella niin kuin todella paljon annettavaa. Tästä tulee semmoinen pihkainen käpymetsän tuoksu. Aivan ihana. Joo, vihreitä. Vähän semmoisen lääkekaappimaisia aromeita. Joo, pihkaa, havuja, kaikkea semmoista jännää. Aivan omansa. Nyt mä sanon, nyt on makua. Tämä maku jännällä tavalla seurailee just sitä havuisaa, jopa savuisaa
metsä, sammal. Täältä tulee semmoista malolaktista efektiä ja hyvin paljon semmosia niin kuin hyvin herkkiä niin kuin, ylöspäin nousevia nuotteja. Miten mä kuvailen? Nyt siis tää viini on niin kompleksi, niin että tässä on sellaista eukalyptus. Täällä on nimenomaan sellaista eukalyptusta, lääkekaappia, kuivattua hedelmää, myöskin kypsää hedelmäisyyttä, pähkinäisyyttä, yrttisyyttä. No, nämä hapot on jotenkin ylväät. Ja tämä maku on todella pitkä. Aivan erinomainen setti ja hauskasti eri luonteisia viinejä. Tää on tosin semmonen aika kepeä, hauska, iloinen viini. Sopii varmasti moneen ruokaan. Oranssiviinit on loistavia ruokaviinejä kaiken kaikkiaan. Jos genre ei ole kauhean tuttu ja on vähän niinku haluaa varmistella, niin sit kannattaa aloitella tällä Malvasialla, koska tää on todella ystävällinen viini. Sanoisin, että niinku miellyttävällä tavalla helppo, hyvä juotava ja varmasti niinku hyvä yhdistää niinku monen ruoan kanssa. Se käy varmasti kalaa, käy vaaleisiin lihoihin, käy kasvisruokkiin. Ja näistä niinku ehdottomasti niinku persoonallisin, aivan mieletön tapaus, jos niinku todella haluaa maistaa jotain, mitä ei ole elämässään ennen maistanut, niin sit kannattaa mennä Sloveniaan. Toi oli kanssa miellyttävä yllätys tuo Argentiinan veto tähän. Se on ehkä kaikista niinku näistä niinku suurimmalta tuottajilta ehkä vähän sellaista niinku, jollain tavalla uuden maailman tyyliä. Siinä on niin kuin haettu semmoista niin kuin hedelmäisyyttä ja pyöreyttä ja hyvää rakennetta. Sekin on hyvä. Se on jo niin kuin mä sanoin, niin varmasti grillatun lampaan kanssa ihan niin kuin perfetto. Mut menkää itse kokeile. Se oli muitakin näitä. Mä otin vain nämä 3. Käykää kiinni. Chin chin. Ja kiitos.